tosi hyvin on mennyt, että on saanut treenata terveenä. Se on tietysti tärkeä juttu ja muutenkin on ollut tosi kova syksy ja talvi, mutta se on mennyt hyvin. No hallikaudelle itse asiassa mulla ei ole semmoista varsinaista tavoitetta, että on vähän tämmöistä treenin lomassa kisaamista, mikä on mulle uusi juttu ja uusi tilanne. Mutta tietysti nyt on pohjat juostu, että parantamaan joka juoksulla ja joka kisassa.